Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mulla on teille jännittäviä uutisia, mistä ehkä osa teistä saattaakin tietää. Nimittäin mä oon Snapchatin puolella kertonut, että mä olen mukana kuplassa. Nyt varmaan osa teistä miettii silleen, että okei, nyt toi blondi on niinku, se on aivan täysin kokonaan. Et kuplan sisällä, kuvitteleeko hän olevansa kuplan sisällä? Ei. Mä en kuvittele olevani kuplan sisällä, jos joku sitä miettii. Vaan Ilta-Sanomiella. Ai, mulla on varmaan kohta musta naama, kun mä hakkaan sitä joka videolla. Ai, miksi mä teen tätä? Kupla on siis Ilta-Sanomien ohjelmaformaatti, näin voisi ehkä sanoa, joka tulee siis ensi viikolla itse asiassa. Eli siinä on 5 päivää maanantaista perjantaihin ja sitten on 5 tubettajaa. Ja jokaisella on oma päivä. Nyt mä esitän tän teille niinku jollekin esikouluikäisille, miksi. Jokaisella tubettajalla on siis omana päivänä oma suora lähetys, joka näytetään Ilta-Sanomien sivuilla. Se ei ole mikään semmonen perinteinen lähetys, se on ehkä enemmänkin sanottaisiko haaste, että se ei ole sama niin kuin viime keväänä. Tää mun lähetys liittyy mun pitkäaikaiseen haaveeseen, mistä mä oon haaveillut oikeesti ihan pikkuruisesta pikkujannesta asti. Nyt mä pääsin vihdoin toteuttamaan sen. Ainakin jollain tavalla, tai sit voi olla, että tämän haasteen myötä mä en ikinä pääse toteuttamaan sitä mun unelmaa, niinkin voi käydä. Me ollaan nyt valmisteltu tätä mun lähetystä, ja mua jännittää, mua hävettää, mua kauhistuttaa, mua hirvistyttää, porostuttaa. Tää mä oon itse asiassa jopa muutaman kerran miettinyt, että voisiks mä vielä niinku jättäytyä tästä pois sittenkin. Mä tulen luultavasti nolaamaan itseni siis ensi maanantaina, joten kannattaa olla siis ruudun ääressä katsomassa suoraa lähetystä ja sitä voi myös kommentoida livenä ja pitääkin kommentoida. Olkaa siellä ruudun toisella puolella, mä en voi paljastaa enempää. Kello 16.00 ensi maanantaina 12.10. Siellä nähdään, mutta sitä ennen totta kai sunnuntaina täällä mun omalla kanavalla sekä mun blogini ääressä tänään, huomenna, joka ikinen päivä. Tässä seuraavaksi teille vähän fiiliksiä siitä, mitä seuraava viikko tulee pitämään sisällään ja keitä muita tubettajia on tänä vuonna mukana kuplassa. Pirteä, positiivinen, iloinen, jännittävä. Ajui. Ennoji. Anol. Ajinnip. Anoil. Irual. Mä luulen, että se on jääkiekkola. Okei, okay, joo. Mä en osaa semmoista perus niinku soundia siitä. Surkea, no ei. Aivan mahtavan hauska. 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 Iloinen. Iloinen. Iloinen, energinen. Energinen. Mahtava. Mahtava, upea ja ennen näkemätön. Kyllä.